No niin, nyt palautetaan pulloja sitten. Pullojen palautusta. Niin, täällä palautetaan pulloja tässä. Ei meillä ole palautettu. Eikö kelvannu? Ei. No, otetaan ne siitä ja mennään sitten eteenpäin. Kaupassa sitten, kun kaupassa ollaan, ja katsotaan, mitä saadaan ostettua. Ja. Tällästä ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa teille kaikille. Mä katsotin tämän. Katsotaan, olisiko täällä tullut. Katsotaan. Olisiko limpparia tullut? Ei oo tullut. Ei oo tullut. Arttu Lindemani. Limppari. Mä jatkan tästä. Eteenpäin ja katsellaan ja näkyillään taas. Ja tässä mennään eteenpäin.